Tervetuloa jälleen meidän syväluotauksessamme pariin. Tänään meillä on aiheena raskaan liikenteen tulevaisuus ja nimenomaan sen hinta. Kysymys kuuluu, voisiko akkujen vaihtaminen olla niin kuin se ratkaisu, jolla sähkörekat päihittäisi dieselin? Siis paitsi päästöissä, niin myös ihan kustannuksissa. Meillä on tässä pohjana ihan tuore tutkimuspaperi. Se tulee Lappeenrannanlahden teknillisestä yliopistosta, eli LUTista, julkaistu Sustainable Futures-tiedelehdessä ja keskittyy hyvin konkreettisen esimerkkiin rekkaliikenteeseen tuolla Haminan ja Joutsenon välillä Kaakkois-Suomessa. Meidän tavoite on siis porautua tähän tutkimukseen ja selvittää sinulle kuulija, mitä se oikeastaan kertoo näistä akkuvaihdon taloudellisista mahdollisuuksista, siis täällä meillä Pohjolassa. Onko tämä nyt vain joku kaukainen haave vai ihan realistinen polku kohti päästötöntä tavaraliikennettä? Okei, avataanpa tämä paketti ja katsotaan mitä löytyy. Lähdetään liikkeelle siitä isosta kuvasta. Liikennehän on, niin kuin tiedetään, iso päästölähde. Noin 1/4 kaikista hiilidioksidipäästöistä globaalisti. Ja tästä liikenteen potista tavaraliikenne, se vie leijonan osan, noin 1/3. EU:ssa on asetettu aika kovat tavoitteet. Raskaiden ajoneuvojen päästöjä pitäisi leikata jopa 90% vuoteen 2040 mennessä. Eihän se tapahdu itsestään, vaan vaatii aika radikaaleja muutoksia. Ja nollapäästöisiä ratkaisuja, jotka on sekä toimivia että taloudellisesti järkeviä. Juuri näin. Ja kun mietitään sitä nollapäästöisiä vaihtoehtoja raskaille ajoneuvoille, niin pöydällä on oikeastaan 2 pääteknologiaa. Toinen on ne polttokennokäyttöiset sähköajoneuvot, FCEVt, ne käyttää siis vetyä. Ja toinen vaihtoehto on sitten nämä akkusähköajoneuvot, BEVt, jotka toimii ihan pelkällä akkusähköllä. On hyvä mainita tässä, että esimerkiksi biokaasua, sitä ei EU:n nykyluokittelussa pidetä ihan täysin hiilineutraalina ratkaisuna raskaaseen liikenteeseen. Näin ainakin yksi tutkimuksen viittaama lähde tokeaa. Okei, eli vety tai sitten akkusähkö. Onko näiden välillä jo joku selvä voittaja näkyvissä? No, ainakin jos kustannuksia katsotaan, niin akkusähkö näyttäisi olevan tällä hetkellä ehkä vähän vahvemmilla. Tässä tutkimuksessa viitattiin yhteen toiseen selvitykseen, jossa just vertailtiin näitä FCEV- ja BEV-vaihtoehtoa. Ja siinä nimenomaan akkusähkörekat, eli BEVt, osoittautuu kokonaiskustannuksiltaan edullisemmaksi vaihtoehdoksi, vaikka niillä polttokennorekoilla saattokin olla teoriassa ainakin vähän pienemmät niin sanotut well-to-wheel-päästöt. Siis päästöt koko ketjussa? Joo, polttoaineen tuotannosta aina renkaiden pyörimiseen asti. Mutta se johtuu lähinnä siitä, että niissä tarvitaan vähän pienempi akku kuin täyssähkörekassa. Mutta tärkeintä on, että molemmat teknologiat on joka tapauksessa ihan eri luokkaa päästöjen suhteen, kun verrataan perinteiseen dieseliin. Selvä juttu. Akkusähkörekat kuulostaa siis lupaavilla, mutta ei ne kai ihan ongelmattomia ole nekään. Eivät toki, eivät suinkaan. Ne suurimmat haasteet liittyy edelleen niihin aika korkeisiin hankintakustannuksiin ja sitten latausinfran puutteisiin. Monet aiemmat tutkimukset on todenneet tämän samaan. Ja erityisesti pitkillä matkoilla se lataaminen on iso kysymysmerkki. Juuri niin. Mä oon kuullut puhuttavan paljon siitä megawattilatauksesta. Mikä sen idea oikein on? Kyllä, Euroopassa on panostettu paljon tähän niin sanotun megawattilatausjärjestelmään, eli MCS:ään, kehittämiseen. Sen perusajatus on mahdollistaa todella nopea lataus, puhutaan jopa megawatin tehosta. Jotta rekan akkuun saataisiin riittävästi virtaa sitä seuraavaa ajopätkää varten sen lakisääteisen 45 minuutin tauon aikana. Eli pitkän matkan liikenne helpostuisi. Juuri niin, se helpottaisi sitä operointia huomattavasti. Kuulostaa tehokkaalta, mutta onko siinäkin jotain kompastuskiviä? On siinä joo. Ensinnäkin se vaatii tosi suurikapasiteettisia ja samalla kalliita akkuja itse rekkoihin. Ja toiseksi siinä itse MCS-teknologiassa on vielä ratkaisemattomia teknisiä haasteita. Esimerkiksi standardointia ja verkkovaikutukset. Eli vaikka se on lupaava suunta, niin ei se välttämättä ole ainoa tai edes paras ratkaisu ihan kaikkiin tilanteisiin. Ja tässä kohtaa sitten astuu kuvaan tämä LUTin tutkimuksen tarkastelema vaihtoehto, eli akkujen vaihtaminen. Juuri näin.
Akkujen vaihto, B, eli battery swapping, se tarkoittaa käytännössä sitä, että sen sijaan, että sitä tyhjentynyttä akkua ladattaisiin siinä rekassa, niin se vaihdetaankin lennosta täyteen ladattuun akkuun erityisellä vaihtoasemalla. Ja tämä vaihto voi olla siis hährästyttävän nopea, useiden lähteiden mukaan jopa alle 5 minuuttia. Alle 5 minuuttia? Sehän on nopeampaa kuin dieselrekan tankkaus. Niinpä, se on todella nopea toimenpide. Mitä muita etuja tällä vaihtoidealla sitten on, verrattuna siihen 45 minuutin lataustaukoon? No, niitä on itse asiassa useita. Ensinnäkin se poistaa ne pitkät latausajat ja sen odottelun kokonaan, ainakin sieltä kuljettajan näkökulmasta. Toiseksi, ja tämä on taloudellisesti tärkeää, se mahdollistaa akkujen lataamisen siellä vaihtoasemalla silloin, kun sähkö on kaikkein halvinta. Tyypillisesti siis öisin tai viikonloppuisin. Eli säästöjä energiakuluissa. Merkittäviä säästöjä, kyllä. Ja kolmanneksi, akkuja voidaan ladata siellä asemalla rauhallisempaan tahtiin, pienemmällä niin sanotulla C-nopeudella. Hetkinen. C-nopeus. Mitä se tarkoittaa ihan käytännössä? C-nopeus, se kertoo sen latausnopeuden suhteessa akun kapasiteettiin. Niin kuin yksinkertaistettuna korkeampi C-nopeus tarkoittaa nopeampaa latausta, mutta se myös rasittaa sitä akkua enemmän ja lyhentää sen käyttöikää. Aha, okei. Akkuvaihtoasemalla sitä latausta ei tarvitse kiirehtiä samalla tavalla, joten voidaan käyttää matalampaa C-nopeutta. Ja tämä taas säästää akkuja, mikä parantaa sitä taloudellisuutta pitkällä aikavälillä. Yksi tutkimuskin osoittaa tämän. Ja hei, vielä yksi etu. Näitä akkuvaihtosähkörekkoja, PSPT:jä, niitä voi tarvittaessa ladata myös ihan perinteisillä pikalatureilla. Ai jaa. Joo, jos sitä vaihtoasemaa ei just ole saatavilla. Eli ne ei ole täysin riippuvaisia niistä vaihtoasemista. No tämähän kuulostaa melkein liian hyvältä ollakseen totta. Onko tässäkin systeemissä jotain haasteita? Kyllä siinä on. Se merkittävin haaste on standardointi. Jotta tämä järjestelmä toimisi laajasti, niin akkujen ja niiden liittimien pitäisi olla yhteensopivia eri rekkamerkkien ja eri vaihtoasemien välillä. Ja tähän ei ole vielä olemassa sellaista yleistä eurooppalaista standardia. Se hidastaa käyttöönottoa. Mutta ilmeisesti jossain päin maailmaa tämä on jo niin kuin arkipäivää. Mainitsit sen Kiinan aiemmin. Aivan. Kiinassa akkuvaihtorekat on itse asiassa jo ihan valtavirtaa, kun hankitaan uusia raskaita sähköajoneuvoja. Niiden markkinaosuus on raporttien mukaan yli 50% uusista raskaista nollapäästöajoneuvosta siellä. Oho. Siellä se standardointihaaste on onnistuttu ratkaisemaan, ainakin kansallisella tasolla, ja se osoittaa, että teknologia itsessään kyllä toimii. Tosi kiinnostavaa, ja tämä Luthean-tutkimus sitten pureutuu siihen, että voisiko tämä Kiinassa toimiva malli olla relevantti myös täällä Pohjoismaissa. Meillähän on vähän omat erityispiirteemme. Juuri näin. Pohjoismaissa on esimerkiksi ne sallitut ajoneuvojen kokonaismassat GVV, ne on huomattavasti suurempia kuin muualla Euroopassa tai Kiinassa. Suomessa puhutaan jopa 76 tonnista tiettyissä yhdistelmissä, kun muualla se raja on usein siellä 40-44 tonnin paikkeilla. Joo, iso ero. Kyllä. Ja se asettaa erilaisia vaatimuksia sille teknologialle ja sen taloudellisuudelle. Tämä tutkimus pyrkii siis täyttämään tärkeää tutkimusaukkoa ja selvittämään tämän akkuvaihdon potentiaalia just meidän olosuhteissa. Okei, mennäänpä syvemmälle tähän suomalaiseen tapaustutkimukseen. Miten ne tutkijat lähti tätä asiaa selvittämään? He rakensi sellaisen tietokonemallin. Simulaation, joka perustui hyvin konkreettiseen esimerkkiin. Eli mallinnettiin raskasta liikennettä siellä Kaakkois-Suomessa, tarkemmin sanottuna sillä 125 kilometrin reitillä Haminan sataman ja Joutsenossa olevan tehtaan välillä. Ja tällä reitillä oletettiin sitten ajavan 4 raskasta ajoneuvoa. Ja millaista ajoa ne ajoivat? Ihan jatkuvaa? Aikataulu oli aika tiivis. Jokainen ajoneuvo teki 4 edestakaista matkaa päivässä, eli yhteensä 16 matkaa joka päivä. Kuorma oli täysi Haminasta Joutsenoon päin, jolloin se yhdistelmän kokonaismassa oli 68 tonnia, ja paluumatka ajettiin tyhjänä, jolloin massa oli 24 tonnia. Tässä on muuten yksi mielenkiintoinen yksityiskohta. Mallissa oletettiin, että sen tyhjän ajoneuvon massa on sama, oli kyseessä sitten sähkö- tai dieselrekka. Hetkinen, eikö se sähkörekan akusto kuitenkin lisää painoa? Miten se voi olla sama?
Kyllä se lisää, mutta tutkijat perusti tämän oletuksen aiempiin tutkimuksiin ja myös EUn direktiiviehdotukseen. Ajatuksena on, että lainsäädännöllä voitaisiin sallia nollapäästöisille ajoneuvoille vähän suurempi kokonaismassa, jotta ne ei kärsisi siitä hyötykurman menetyksestä sen akun painon takia. Tämä on tärkeä oletus, jotta vertailu on reilu. Selvä pointti. Eli reitti ja ajoneuvot on määritelty. Mikä oli sitten tämän simulaation varsinainen tavoite? No, se päätavoite oli löytää ja optimoida niin sanottu ajokilometrin tasauskustannus LCOD, Levelized Cost of Driving, siis näille akkuvaihtosähkörekoille 5 vuoden tarkastelujaksolla, ja sitten verrata tätä kustannusta perinteisten dieselrekkojen vastaavaan kustannukseen samalla reitillä ja samalla ajosuoritella tietenkin. Lyhyesti sanottuna, kumpi tulee halvemmaksi per kilometri, kun kaikki kulut otetaan huomioon. Ja miten tämä optimointi sitten tehtiin? Mainitsit sen tietokonemallin. Joo, käytössä oli sellainen monitasoinen optimointimalli, joka rakennettiin MATLAB-ympäristöön. Se oli aika monimutkainen systeemi, se mallinsi useita asioita yhtä aikaa, sen rekan energiankulutuksen, joka riippuu tietty siitä kokonaismassasta, sitten akkujen varaustilan ajon aikana, ne tarvittavat akkuvaihdot ja myös sen itse akkuvaihtoaseman toiminnan. Aseman osalta malli optimoi sen sijainnin reitillä, tarvittavien latureiden määrän ja tehon, kuinka monta vara-akkua siellä pidetään, minkä kokoisia akut on, siis kapasiteetiltaan, ja jopa sen, mihin aikaan vuorokaudesta niitä akkuja kannattaa ladata siellä asemalla. Kuulostaa todella kattavalta. Oliko siinä huomioitu myös ne kustannukset jotenkin? Kyllä, ehdottomasti. Malli otti huomioon kaikki olennaiset kustannukset. Alkuinvestoinnit, rekat, akut, vaihtoasema, käyttökustannukset, energia, huolto, sitten rahoituskulut ja jopa niiden ajoneuvojen ja akkujen jäännösarvot sen tarkastelujakson lopussa. Ja energian hinnoittelussa hyödynnettiin Suomen ihan todellisia sähkön tuntikohtaisia spot-hintoja vuosilta 2020-2023, jotta malli vastaisi mahdollisimman hyvin todellisuutta. Okei. Ja tämän monimutkaisen palapelin ratkaisemiseen käytettiin sitten tekoälypohjaista optimointimenetelmää nimeltään parviälyoptimointi, PSO. Parviälyoptimointi. Kuulostaa vähän syfiltä. Hieman ehkä nimeltään joo, mutta se on ihan vakiintunut menetelmä. Voi ajatella sitä vähän niin kuin joukkona virtuaalisia lintuja tai parttikeleita. Ne kaikki etsii sitä parasta mahdollista ratkaisua ongelmaan, tässä tapauksessa sitä alinta mahdollista ajokilometrin hintaa. Ja ne oppii toistensa löydöistä matkan varrella. Aha. Se on tehokas tapa löytää ne optimaaliset säädöt tällaisissa monimutkaisissa systeemeissä. Okei, nyt alkaa jännittää. Mitä nämä virtuaalilinnut sitten löysivät? Mikä oli tämän tutkimuksen todella mielenkiintoisin tulos? No, se kaikkein keskeisin havainto oli, aika sanoisinko, järisyttävä. Akkuvaihtosähkörekoilla eli BPTillä saavutettiin keskimäärin noin 30% alhaisempi ajokilometrin tasauskustannus, LCOD, kuin perinteisillä dieselrekoilla. Siis tässä tutkitussa tapauksessa. 30% säästöä. Vau! Juuri näin. Se on todella merkittävä ero. Ja kun katsotaan tarkemmin, mistä tämä ero syntyy, niin suurin yksittäinen tekijä on ne energiakustannukset. Sähkön käyttäminen rekan voimanlähteenä oli näissä mallinnuksissa noin 2-4 kertaa halvempaa kuin dieselin käyttö. 2-4 kertaa halvempaa. Joo, se tarkka kerroin riippui tietysti siitä, mitä vuotta tarkasteltiin, koska sekä sähkön että dieselin hinnat heittelee. Mistä noin iso ero energiakustannuksissa sitten johtuu? Onko se pelkästään sähkön hinta? Ei pelkästään. Siihen vaikuttaa oikeastaan 2 isoa asiaa. Ensinnäkin sen sähköisen voimalinjon hyötysuhde on yksinkertaisesti paljon parempi kuin polttomoottorin. Eli vähemmän menee hukkaan. Juuri niin. Enemmän siitä käytettystä energiasta muuttuu liikkeeksi ja vähemmän häviää lämpönä. Ja se toinen merkittävä tekijä on just se akkuvaihdon mahdollistama latauksen optimointi. Eli akut voidaan ladata silloin, kun sähkö on halvimmillaan, tyypillisesti öisin. Dieselrekkaa taas tankataan silloin, kun tankki on tyhjä, riippumatta siitä polttoaineen sen hetkisestä hinnasta. Aivan loogista. Ja oliko siinä muita säästöjä tämän energian lisäksi? Kyllä oli. Toinen merkittävä tekijä oli ne huoltokustannukset.
Mallissa oletettiin, että sähkörekan huoltokustannukset on alhaisemmat kuin dieselrekan, ja tämä perustui aiempiin tutkimuksiin. Siinä sähköisessä voimalinjassa on vain vähemmän liikkuvia ja kuluvia osia kuin siinä monimutkaisessa polttomoottorissa ja vaihteistossa. Selvä, eli halvempi energia ja vähemmän huoltoa. Nämä selittää pitkälti sen 30% edun. Mutta entä ne optimoidut yksityiskohtat, kuten se vaihtoaseman sijainti ja akkujen määrä? Mitä ne kertoo meille? Ne kertoo tosi paljon siitä, miten tämä taloudellinen etu käytännössä saavutetaan. Katsotaanpa muutamaa avainkohtaa siitä, mitä se optimointimalli ehdotti parhaaksi ratkaisuksi. Ensinnäkin se akkuvaihtoaseman sijainti. Tosi mielenkiintoista oli, että kaikissa niissä tutkituissa skenaarioissa malli päätyy siihen, että yksi ainoa vaihtoasema riittää, ja sen optimaalisin paikka on Luumäellä, eli käytännössä siinä reitin puolivälissä. Vain yksi asema koko reitille. Miksi juuri Luumäellä? Siis puolivälissä. Koska se mahdollistaa sen, että niissä rekoissa käytettävien akkujen kokoa voidaan pienentää. Kun tiedetään, että sen akun voi vaihtaa kesken matkan, niin ei siihen rekkaan tarvitse asentaa mitään valtavaa ja kallista akkua, joka riittäisi koko edestakaiselle matkalle yhdellä latauksella. Okei, eli pienempi akku rekassa tarkoittaa pienempiä alkuinvestointeja? Juuri näin. Sitten toiseksi, ne vara-akut siellä asemalla, niiden optimaalinen määrä osoittautui olevan aika herkkä niille taloudellisille tekijöille. Erityisesti akun hinnalle ja sähkön hinnan vaihtelulle. Otetaan esimerkki. Kun mallissa oletettiin, että akun hinta on matala, vaikkapa 100 euroa kilowattitunti, ja sähkön hinta heilahtelee tosi voimakkaasti, kuten Suomessa vuonna 2022, niin silloin kannatti investoida useampaan vara-akkuun. Malli ehdotti 10 kappaletta, ja myös vähän suurempaan akkukapasiteettia niissä rekoissa, noin 474 kilowattituntia. Ja tällöin myös sille akkujen lataukselle varattiin pidempi aika, jopa 11 tuntia, jotta voitiin maksimoida niiden halpojen öisten sähkötuntien hyödyntäminen. Eli käytännössä ostettiin enemmän akkuja puskuriksi, että voitiin tankata halvalla. Tavallaan joo, juuri niin. Ostettiin joustavuutta ja mahdollisuutta hyödyntää hintaheilahteluja. Entä sitten, jos ne akut on kalliita tai sähkön hinta on vakaampi? No, silloin se logiikka kääntyy ihan päälailleen. Jos akun hinta oletettiin korkeaksi, esimerkiksi 300 euroa kilowattitunnin, tai sähkön hinta oli vakaampi, kuten vuosina 2020-2023, niin malli ehdotti vähemmän varaakkuja, tyypillisesti 6 kappaletta, ja pienempää akkukapasiteettia niissä rekoissa, noin 246-249 kilowattituntia. Ja tässä tapauksessa ne akut myös ladattiin nopeammin, vain 1-2 tunnin optimointi-ikkunassa, koska niiden kalliiten akkujen seisottaminen ei kannattanut, eikä siitä hintavaihtelusta saanut samalla tavalla hyötyä. Tämä on todella kiinnostavaa. Miten ne taloudelliset tekijät ohjaa ihan konkreettisia teknisiä ratkaisuja? Entä ne laturit siellä asemalla? Tarvittiinko niitä paljon? Yllättävän vähän itse asiassa. Vain 2 laturia riitti sinne Luumäen asemalle, vaikka niitä vara-akkuja olisi ollut 10. Vain 2? Joo, tämä johtuu siitä, että se lataus voitiin aikatauluttaa niin tehokkaasti yön ja päivän tunneille. Ei kaikkia tarvinnut ladata samaan aikaan. Ja niiden laturien tehoksi malli optimoi tyypillisesti noin 260 kilowattia. Ainoa poikkeus oli se aiemmin mainittu skenaario, missä akut oli halpoja ja sähkön hinta heilahteli voimakkaasti. Siinä tapauksessa se laturiteho nousi lähes 500 kilowattiin. Eli nopeammin virtaa, jotta ehdittiin hyödyntää ne halvat tunnit. Juuri niin. Okei, eli jos vedetään yhteen, yksi asema reittivarrella, akkujen määrä ja koko riippuu kustannuksista ja hintavaihteluista. Ja muutama tehokas laturi riittää. Mitä tämä kaikki sitten tarkoittaa sille kokonaiskustannusrakenteelle, kun verrataan dieseliin? Se tarkoittaa sitä, että se kustannusrakenne muuttuu ihan perustavanlaatuisesti. Tämä akkuvaihtojärjestelmä vaatii isomman alkuinvestoinnin, eli CAPEXin, Capital Expenditure. Pitää ostaa ne sähkörekat, jotka on kalliimpia kuin dieselrekat, ja pitää investoida niihin akkuihin ja siihen itse vaihtoasemaan laitteineen. Dieselrekan alkuinvestointi on siis selvästi pienempi. Mutta sitten ne käyttökustannukset kääntää tämän pelin. Juuri näin. Ne käyttökustannukset OPEX eli Operating Expenditure, ne on akkuvaihtorekoilla huomattavasti pienemmät.
Kuten todettiin, energia on halvempaa ja huoltoa on vähemmän. Dieselrekoilla ne käyttökustannukset on korkeat ja niitä hallitsee se jatkuvasti vaihteleva ja usein aika korkeakin polttoaineen hinta. Eli lyhyesti. Kalliimpi aloittaa, mutta halvempi käyttää pitkällä aikavälillä. Juuri näin. Tutkimuksen data osoittaa tämän hyvin selvästi. Ja ne tutkijat itse nosti esiin tässä mallinnuksessa. Joo, he olivat kyllä hyvin avoimia niistä mallin rajoituksista, mikä on tietenkin hyvän tutkimuksen merkki. Ensinnäkin tehtiin herkkyysanalyysiä esimerkiksi sille korkotason muutoksille. Ja huomattiin, että vaikka korkoa nostettaisiin 3% 9%, niin sen vaikutus siihen kokonaiskustannukseen kilometriä kohti oli yllättävän pieni, vain noin prosentin luokkaa. Vain prosentti. Kyllä. Ja tämä kertoo siitä, että se akun hinta on paljon merkittävämpi tekijä kuin sen rahoituksen hinta tässä kokonaisyhtälössä. Muita tärkeitä rajoituksia oli esimerkiksi se, että sään vaikutusta energiankulutukseen ei mallinnettu, eikä myöskään sen reitin korkeuseroja otettu yksityiskohtaisesti huomioon. Käytettiin sellaista keskimääräistä kulutusta. Okei. Osa kustannustietoista, kuten sen vaihtoaseman robotiikan hinta, perustui kiinalaisiin lähteisiin, koska eurooppalaista dataa ei vaan ollut saatavilla. Lisäksi mallista puuttuivat työvoimakustannukset ja sen vaihtoaseman vaatiman maa-alueen kustannukset, ja myös se akun kuluminen ja sen vaikutus kapasiteettiin oli mallinnettu aika yksinkertaistetusti. Eli parannettavaa ja tarkemman tutkimuksen aihetta vielä riittää tässä. Ehdottomasti. Eikä malli myöskään tarkastellut sitä, mitä tapahtuisi, jos tällaisia akkuvaihtojärjestelmiä otettaisiin käyttöön todella laajasti, millainen vaikutus sillä olisi koko sähköverkkoon. Tarvitaan siis lisää tutkimusta ja erityisesti ihan konkreettisia pilottihankkeita täällä Euroopassa ja Pohjoismaissa, jotta saadaan paikallista dataa ja kokemusta näistä järjestelmistä. Selvä. Palataanpa vielä sinuun, kuulija. Mitä tämä kaikki tarkoittaa käytännössä sinulle tai vaikkapa sille kuljetusyrittäjälle, joka miettii tulevaisuuden investointejaan? Tämä Luttinen tutkimus antaa kyllä todella vahvoja viitteitä siitä, että akkujen vaihto voisi olla paitsi teknisesti toimiva, niin myös taloudellisesti kannattava ratkaisu, ainakin tietyn tyyppisessä liikenteessä. Se sopii erityisen hyvin sellaisille reitteille, jotka on säännöllisiä ja ennustettavia, kuten tämä Haminan ja Joutsenon välinen esimerkki. Ja se myös haastaa sitä vallitsevaa käsitystä, että se megawattilataus MCS olisi jotenkin ainoa tie eteenpäin raskaan liikenteen sähköistämisessä. Ehkä tulevaisuudessa näemme rinnakkain erilaisia ratkaisuja erilaisiin tarpeisiin. Mene ja tiedä. Tämä tutkimus alleviivaa hyvin sitä, miten teknologia ja ne taloudelliset realiteetit kietoutuu tiiviisti yhteen, kun etsitään keinoja vähentää liikenteen päästöjä. Ja hei, ei unohdeta sitä yhtä käytännön etua. Sähkörekat on huomattavasti hiljaisempia. Sehän voisi avata ihan uusia mahdollisuuksia esimerkiksi yöaikaisille kuljetuksille kaupunkien lähellä ilman, että häiritään asukkaita niin paljon. Juuri niin. Ja on tosi tärkeää ymmärtää, että tämä ei ole mikään joko-tai-tilanne. Eri teknologioilla on omat vahvuutensa ja heikkoutensa eri käyttökohteissa. Akkuvaihto näyttää tämän tutkimuksen valossa erityisen lupavalta just tällaisessa, voisiko sanoa, sukkulaliikenteessä, jossa se reitti on vakio ja ajoneuvojen käyttöaste on korkea. Joten tiivistetäänpä vielä lopuksi. Mitkä on ne ihan avainasiat, jotka tästä tutkimuksesta kannattaa painaa mieleen? No, se keskeisin viesti on varmaan se, että akkuvaihtojärjestelmää käyttävät sähkörekat voivat olla taloudellisesti kilpailukykyisiä ja jopa edullisempia kuin dieselrekat. Mutta tietyillä reiteillä ja tietyin ehdoin, erityisesti näillä Pohjoismaiden suurilla kokonaismassoilla ajettaessa. Ja kaksi asiaa nousee yli muiden tämän taloudellisen yhtälön ratkaisemisessa, se akkujen hinta ja sähkön hinnan vaihtelu. Mitä halvemmaksi akut tulevat ja mitä enemmän se sähkön hinnan vaihtelee vuorokauden aikana, sitä houkuttelevammaksi se akkuvaihto muuttuu, koska se mahdollistaa sen latauksen ajoittamisen niille kaikkein halvimmille tunneille. Kiitos tästä todella perusteellisesta purkamisesta. Tässä on kyllä paljon ajateltavaa. Joo, mielellään. Lopuksi voisin heittää vielä yhden ajatuksen pohdittavaksi. Sinulle kuulija, tämä tutkimushan keskittyi erinomaisesti optimoimaan niitä kustannuksia, eli löytämään sen halvimman tavan ajaa se kilometri. Mutta mitä jos sitä optimointia laajennettaisiin? Voisiko sitä akkuvaihtoasemien älykästä latausta-ohjausta hyödyntää myös niin, että se lataus ajoitettaisiin paitsi siihen halvimman hetkeen, niin myös siihen hetkeen, jolloin siellä sähköverkossa tuotetun sähkön hiili-intensiteetti on matalin?
Tarkoitat siis, että ladattaisiin silloin, kun verkossa on mahdollisimman paljon tuuli- tai aurinkovoimaa esimerkiksi. Juuri niin. Tämä voisi yhdistää ne kustannussäästöt vielä syvempiin päästövähennyksiin, kun huomioitaisiin niiden ajonaikaisten päästöjen lisäksi myös sen itse sähköntuotannon päästöt. Toki tämä vaatisi varmasti monimutkaisempaa tasapainottelua. Pitäisi huomioida esimerkiksi se, että vaatiiko tällainen optimointi enemmän niitä varaakkuja, joiden valmistuksellahan on oma hiilijalanjälkensä, ja miten hyvin sen sähköntuotannon päästöjä voidaan ennustaa. Mutta se nostaa tärkeän kysymyksen esiin. Mitkä tekijät sen pelkän kustannuksen lisäksi meidän tulisi ottaa huomioon, kun me valitsemme tulevaisuuden vihreitä kuljetusratkaisuja? Onko se vain se euro per kilometri, vai pitäisikö siinä vaakakupissa painaa enemmän esimerkiksi kokonaispäästöt, järjestelmätason joustavuus tai vaikkapa huoltovarmuus? Siinäpä pohdittavaa meille kaikille.